Oikein paljon tervetuloa Mochikaa-termaan. Siis tänään minä teen tällaisen aivan simppelin tempun, mutta osa ei vain tahdo tajua vaan sitä. Mutta siis, mä ajattelin alkaa tekemään tutoriaalia tästä tempusta, vaikka tää onkin niin yksinkertaisen helppo. Mutta en mä nyt oikein tiedä. Se edellyttää sitten vähän haluukin tehdä niitä temppuja. No niin. Sitten saat valita aivan vapaan valintaisesti jonkun kortin. Jos sä valitsisit vaikka tämän kortin. Sä muistat sen? Musta tuntuu, että kaikki luulee, että mulla on joku piilolinssi. Mä voin sanoa, että tämän kortin ei perustu mihinkään niinku johonkin peileihin tai mihinkään. Ihan, sä voit tehdä tän ihan kenellä vaan. Sun ei tarvitse tehdä tätä kameraa edes, mutta kuitenkin. Laitetaan se tähän. Sä näet se, että se on siinä. Näin. Nytten mä vähän yritän tehdä tästä ajonomasta pakkausta. Näin. Sitten tää kortti, se on edelleen siinä niin kuin näet. Tai jos näet, en tiedä. Laitan sen tänne pakkaan. Näin. Käännän tämän pakan. Laitan nämä näin. Nytten täällä on yksi kortti väärinpäin. Mikä on se sun kortti? Jos tää oli se sun kortti. Jätä tykkäys. Se oli Mochikaa-termaa. Se on nyt moi.